He myyvät niin hirvittävän kovalla. No, Hyvänen aika. Mitä mun kaikki kestää? Eikös sieltä tassutteleeks sen entinen hovimestari? Selitä. On tämä rouva vähän tommonen kuivahtaneen näköinen. On tainnut lenkki-imasta kaiken mehun. Sitällä riittää syötävää ja vieraan. Hovimestari, tuokaa pieni lasia vähän jäi. Ai että oikein hovimestari. I've ever heard. Voi hyvänen aika. Anta mun kaikki kestää. Eikös sieltä tassutteleeks sen entinen hovimestari? Selitä. On tämä rouva vähän tommonen kuivahtaneen näköinen. On tainnut lenkki-imasta kaiken mehun. He tulevat suureen laaksoon silloin. Hovimestari, tuokaa pieni lasia. Että oikein hovimestari. Riittää syötävää ja vieraat ovat tervetulleita. Selitä. On tämä rouva vähän tommonen kuivahtaneen näköinen.